mä katoin niinku tota Eastia ja tota niinku Southia, Southwestia. Ah, tuo oli onks? Ei oo se enää. Tai käveli ihan se. Ei oo, nyt joku ampuu Southwestia. Vai se on kaks ajaa tossa ja sit kolmas ajaa tossa silmä. Eri tiimistä tuli toi. Niin se eri tiimiläisen pois siitä. That's why they call me. Mitäpä noin hedotin tosu yli? Asia vielä. Ne on sundownsilla, joka on ihan lähellä. Talot tulee lisää. Joltain hajos liivit. Se kuoli. Siellä liivit tuo talot tulee vielä yksi. Siellä hajos liivit, sieltä tuli talot. Se juoksee. Aset sen. Come on! Mä olisin tällä hetkellä. Olipas kiva pelata toi loppu kyllä. Relocation to indicated safe zone. Ootsä siellä ylhäällä kuolit? Ai vittu, sieltä ne ampukin jo. Vittu, kun en pääs puukon lähellä. Toi on grapple. Joku meni mun miinaan sieltä. Tulkaa riveristä tohon silloin, mä haluan nähdä, kun te tuutte sieltä. No, sinut Mikko lammu singolla, kun te tuutte sieltä kerran. Itseasiassa nyt kun ne menee sen mönkielle. Menkää siihen mönkielle, menkää siihen mönkielle. Sieltä toi etteis aika paljon äijä. Eikä. Mene. Ei vittu, se ei ollut riittävän lähellä. Se ei ollut riittävän lähellä. Hyvät setit teille valmiin. Osaisin napettua tekin. Ei viitti, kun nyt paljastuttaa meidän sijaisi. Täältä ei vittu pääs alas yhtään kovin nopeesti. Vittu se tulee tohon alle, jos heittää klusterit niskaan, kun ne tulee tosta alta. Sitten kun ois puukko, niin hyppäis täältä vaan niinku niskaan vittu puukon. Nytkö lähtee helikopterille? Ette muuten lähe. Näkiks ne nyt missä me ollaan? Ei vissi. Mä kauhean sotaa tuolla lannilla, siellä oli joku muukin vissi ne lähettiin. Oi oi, kohta on pakko liikkuu kun alue tulee. Me katsotaan ne riveriä jatkumis tähän näin, niin se on ne otettu tosta. Kuulkaa sit riverin miehet sieltä. Nyt joku liikkuu ruohossa. Joo, tossa ne on meidän alapuolella. Joo, mun alapuolella. Miten et mennyt downiin? Heti konkan nyt. Heti sit yläikkunasta klusteri. Kulkkeri päälle. Joo, se on tuo nurkassa. Se oli
sisällä vielä yksi. Mä oon täällä katolla. Oletko katolla? Tuolle, tuolle se tärissä. Tää vittua. Paras taktiikka emö. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Hei vittu se vedu downi. Trekaan täällä. Oi, mi sai sen viinalla! Täältä asti, Tero. Come on!